Sairaalan ovalla oli toiveena ja tavoitteena se, että tämä potilaan hoitopolku tulisi muutetuksi siitä, mitä siellä oli aikaisemmin. No ennen kuin me otettiin se Enovacomi käyttöön, niin meillä oli mahdollista liittää väärä potilas vääriin potilastietoihin, koska se järjestelmä ei millään tavalla vaatinut potilaan tunnistamista. No nykyään kaikki tapahtuu langattomasti. Tällä ratkaisulla nyt pitäisi pärjätä se seuraavat 10 vuotta. No EPC-ohjelman käyttö on tosi helppoa ja siitä on tullut nykyään ihan rutiini omasta toimintaa. Takaisin en kyllä enää vaihtaisi siihen vanhaan järjestelmään.